Moro moro! Tällä videolla mä esittelen mun uuden yhden hengen telta. Tervetuloa Peesi! Joo, kävi tosiaan semmonen homma, että tuli päivitettyä tää meikäläisen yhden hengen majoite tämmöseen Big Agnes Coppersbury 1. Mä laitan tän tarkan mallinimeen sekä kaikki speksit tohon tekstinä ruutuun, niin voitte siitä katsoa tarkemmin. Aiempi teltta, mikä mulla oli tommonen MSR Elixir 1. Siinä teltassa ei varsinaisesti ollut mitään suurta vikaa, aivan hyvin se on toiminut, mutta ajan myötä pikkasen alkoi ärsyttää se, että musta tuntui, että nukkumapituus siinä ei riittänyt ihan itselle. En mä mikään koripalloilija ole, mutta kuitenkin 190 senttiä pitkä, niin varsinkin kun tämmöisellä nykyaikaisella suht korkealla tai paksulla makuualustalla nukkuu, niin väkisin aina joko pää tai sitten jalat hankas siihen sisätelttaan, niin se alkoi nyppimään ja on pidemmän aikaa tätä kyseistä telttaa tullut katelleeksi jo. Mulla on tää ollut ihan hyvä tovi ja muutaman reissu ehtinyt tekemään, niin ajattelin, että nyt voisi olla sopiva aika kertoa vähän tästä teltasta ja myös siitä, että mitä mä tähän mennessä oon tästä tykännyt. Viimeinen naula arkkuun tämän teltan päivittämisen kannalta oli se, että osallistuin tuohon Bikepackers Meetingiin ja siellä pääsin sitten näkemään livenä sekä koemakaamaan melkein vastaavaa telttaa. Kiitos vaan Teemu, oot osasyyllinen tämän teltan hankintaan ja voin myös kiittää tässä vaiheessa, koska on ollut tähän hankintaan tähän mennessä aika tyytyväinen. Teemulla tosiaan pikkasen eri versio tässä teltassa. Se on semmoinen bikepacking-versio. Ja olennaisin ero näissä teltoissa on se, että siinä on lyhyempi pakkauskoko, eli sen telttakaaret pakkautuu lyhyempään tilaa, eli se on helpompi mahduttaa noitten droppikahvojen väliin. Itsellä ei sille ominaisuudelle juurikaan ole tarvetta, että nämä kepit, mitkä tällä hetkellä on tällä pussin sisällä, niin mä ruukaan pakata tuonne seatbackin sisään ja tarkoitus, että nämä tuo siihen vähän vakautta ja siihen nämä pitemmät kepit soveltuu tosi hyvin. Ja sen lisäksi bikepacking-versiota saa harmaana ainoastaan ja mä halusin ehdottomasti vihreän teltan, mun kaikki muutkin teltat on vihreitä, niin se oli myös osa syynä, että miksi halusin hankkia tämän niin sanotusti perusversion tästä Coppersburysta. Pähkinänkuoressa tämä teltta on 3 vuoden ajan teltta, aika pieneen tilaan, pakkautuva, kevyt, mutta näistä ominaisuuksista huolimatta niin aika tilaava sisältä. Ja tosiaan se nukkumapituus oli se tärkeä syy, miksi mä tätä päivitystä lähdin tekemään. Tämä keveys ja pakkaustila niin ei ole itselle ihan niin tärkeitä asioita. Ja tämänhetkisessä retkipyörä-setupissa niin mikään ei varsinaisesti ole muuttunut. Teltta mä pakkaan samaan paikkaan kuin ennenkin tuonne droppien väliin ja sitten nämä telttakaaret niin laitan tuonne seatbackin sisälle. Mut aletaanpa katsoa vähän tarkemmin, miltä tämä teltta näyttää, kun sen on tältä paketista ulos ja aletaan pystytyshommiin. Tän teltan mukana ei tule tätä footprinttiä, että tämä footprintti on tuosta mun edellisestä teltasta, mutta se on suurin piirtein samaan kokoinen, niin ajattelin, että tässä turhaa erillistä hankkimaan, kun tuo samaakin toimii aivan mainiosti. Telttakaari tässä on vain yksi kappale ja se haarautuu näistä molemmista päistä sitten. Tämä teltan pohja on semmonen, tai tuo pohjan muoto semmonen, että tuo hartia päästä leveämpi ja jalkopäästä sitten kapeampi, tai kapeampi pää tietysti tulee tänne jalkopäähän. Sitten vielä ulkoteltta. Tässä on värikoodit näissä päissä, että täällä on oranssia jalkapäähän ja harmaata sitten pääpäähän. Sitten tämä kiinnittyy tästä keskeltä tähän. No sanotaan sitten nyt keskissä loksi, että mikä tämän nimi on. Se
siinä MSRn teltassa ei ollut tämmösiä klipsejä, mistä mä tavallaan tykkäsin, koska mä ajattelin silleen, että sitten ei ole mitään, mikä voisi mennä rikki, kun siinä oli vaan semmoiset metalliset renkulat, mutta aika näyttäisi, miten nämä kestää. Aika yksinkertaista varma toimiset nämä kyllä on, että ei ole sinänsä mitään valittamista. On tänne tämmönen ilma kiertää. Se takana on vielä samanlainen. Tälläkin on tämmöistä pientä absidia niinku tällä takana olevina. Ja sitten täällä pääpäässä kans. Ja viimeinen vaarna, mitä mukana toimitettiin, tulee sitten tähän etuoveen. Laitetaan vaan vielä näön vuoksi tuo ovi kiinni, niin näkyy paremmin, että minkälainen se on. Yksinkertainen pystyttää ja aika nopea. Tietenkään jos vettä sataa, niin voi olla, että se sisältöltä vähän kastuu, riippuen siitä, kuinka nopeasti pystyttää. Mutta ja aika hyvän näköinen teltta. Ei sinänsä, että en tiedä, onko teltan ulkonäöllä nyt kuinka paljon väliä, mutta omaa silmaa kyllä miellyttää, vaikka ihan kohilleen kaikki saa mennyt tämmöisellä pikaisella pystykössä saanutkaan, ei se niin vakavaa, mutta katsellaanpa vielä teltan ympäriltä vähän yksityiskohtia ja sitten tutustutaan vielä sisätiloihin. Katsotaanpa vähän telttaa sisälle. Tää ulko-ovi aukee tietenkin tästä perinteisestä paikasta, mutta sen lisäksi myös sitten täältä ihan reunasta. Ja sen tarkoituksena on se, että tästä ulko-ovi kankasta voisi tehdä tämmösen kahden jonkun vaellussauvan tai kepin avulla tämmöseen katoksen itselle. Ei ole semmoinen ominaisuus teltassa, mitä itse tarvisin tai käyttäisin, mutta se, että tämän saa näistä molemmista paikoista auki, niin se on kätevää, koska tämän voi tunkea sitten tänne ylös pois eestä, niin tähän tulee aika iso sisäänmenoaukko. Niin se on kätevä. On tässä tämmöiset jotkut ihan nipsutkin, mutta en ole tullut nyt käyttäneeksi, kun paljon nopeammin sen saa, kun työntää vaan tuosta alta pois. Sitten aiemmista teltoissa on ollut itsellä sisäteltassa, niin ainoastaan yksi vetskari, niin tää on siitä poikkeava, että tässä on kaksi. Ja sillä tietenkin saavutaan se, että tää on maksimaalisen iso, eli tämmösen isommankin kaveria helppo mennä tänne telttaan sisään. Ja se, että tässä on kaksi vetskaria, niin se on aika varma toiminen. Että joskus semmonen perinteisempi, niin jos tää sisäteltta on vähän löysä, niin kuin teltta usein on, että se ei ole ihan täysin minttisesti pystytetty ja kireenä, niin se voi olla, että sitä pitää vähän silleen venksalta, mutta sillä vaivalla, että tässä avaa kaksi vetskaria, niin saa sitten yhdellä käällä aina oven auki ja myöskin tämä oven koko on sitten tosi iso, niin tykkään tästä ominaisuudesta. Ehkä alkuhämmennys oli, mutta sitä päästiin nopeasti eteenpäin. Mennäänpä tsekkaa sisätilat vielä. Kätsä on mennyt sisälle. Istumatilaa on ton verran, tälleen kun huonossa ryhdissä ammut. Mahtuu pidempikin ihminen. Mennäänpä sitten vielä pötkölle. Ai että. Mukavasti mahtuu lekoottelemaan. Mä oon tässä nyt silleen, että pää osuu just tänne seinään. Ihan mukava tila on täällä vielä jaloilla, eli pidempikin ihminen mahtuu mukavasti nukkumaan. Sitten kiva ominaisuus on sitten täällä jalkopäässä, tosiaan kun ei ole kuin jalat, niin voi olla tilaa tämmöiselle isommalle tavarasäilytystaskulle. Tuohon mahtuu oikeastaan kaikki vaatteet, mitä on aina päivässä aikaan päällä. Ja sitten täällä takana, jos
mukavasti tilaa molemmin puolin hartioille. Ja sitten täällä on säilytystaskua tällä sivulla. Ja täällä katossa on myös taskuja, niin saa sitten tavarata sinne tarpeen mukaan tai vaikka lamppu. Oikeastaan kaikista ominaisuuksista tässä teltassa on tykännyt. Ja tämän muutaman reissun ja 6-7 yön perusteella niin antaisin heti kättelyssä 5/5. Toki aika sitten näyttää, että miten tämä kestää ja tuleeko jotain ominaisuuksia, joista ei omasta mielestä niin paljon sitten tykkääkään. Pari juttua pitää mainita vielä semmoista, mitä mä ihan ymmärrän tässä teltassa. Eli tämä jalkopää, joka on myös niinku kapeampi, niin tässä päässä mun mielestä pitäisi olla paikat noille naruille, koska tietysti jos sulla on pitää teltta pystyttää ja vaikka kovassa tuulessa, niin tietysti se pystytetään silleen, että jalkopäähän osuu se tuuli, niin täällä päässä ei ole sit mitään, mikä tukisi tää telttaa suuremmin, jos tuulee kovasti. Kun sitten taas täällä pään puolella on kaksikin narua tätä tarkoitusta varten. Eli tämän perusteella tää pitäisi pystyttää niin päin, että pää sinne suuntaan, mistä tuulee. Ja yksi juttu kans, mikä ei ole oma suosikki, niin on sitten nämä vastakappaleet noille ankkurin muotoisille hakasille, johon voi vaikka tätä ulko-ovea kiinnittää. Nämä on tästä samasta materiaalista kuin tämä ulkokangas, eli tämmöistä ultralight nailoni, mitä tämä on. Niin näiden käyttäminen on tosi epäkäytännöllistä. Aiemmissa teltoissa on ollut tämmöistä samantyyppistä, vaikka naru tai tämmöistä, niin siitä on paljon helpompi ottaa kiinni ja vaikka yhdellä kädellä laittaa, niin nämä ei ole meikä suosikkia, mutta noita mä en tosiaan hirveästi käytäkään, niin ei ole niin hirveästi haitannut. Mutta näillä pienillä oudoilla ominaisuuksillakin, niin ehdottomasti 5/5 so far. Tämmönen on mun uusi teltta, Big Agnes Copperspur 1. Tätä tullaan varmasti jatkossakin näkemään meikäläisen pyöräreissuilla. Mukava, kun olit peesissä ja nähdään taas seuraavalla videolla. Se on moro!